Sähköautouutisista terve. Nyt ollaan tultu siihen hetkeen historiassa, että pariltakin valmistajalta on tullut sähköautoja, jotka on halvempia kuin samasta autosta olevat polttomoottoriversiot. Ja lisäksi loppupuolella tätä videota katsellaan vähän Hyundain ensimmäisen vuosineljänneksen tuloksia. Siellä on sähköautojen myynti Hyundailla laskenut. Ja tässä vaiheessa muistutan, että tilaa kanava tai liity jopa tukien jäseneksi, jos kiinnostaa. Se maksaa 2,99 kuussa ja tuet siellä kanavan toimintaa. Muutama jäsenvideokin siellä kyllä löytyy. Mutta lähdetään sitten liikenteeseen tästä ensimmäisestä Mersusta, jonka sähköversio on aika selvästikin halvempi kuin polttomoottoriversiot. Eli kyseessä on tämä uusi G-sarja. Katsotaan sieltä konfiguraattori. Tämä on vähän erikoinen tämä konfiguraattori Mersulla, mutta tässä on tämä hinnat alkaen malli. Se on sähköversio ja maksaa 152 500, joka nyt on G-sarjalaiseksi aika edullinen hinta. Mutta mä en oikein osaa hirveän hyvin käyttää tätä. Noin. Nyt kun mä menen edestakaisin tässä moottorissa, niin nyt mä saan täältä auki nämä muutkin versiot. Eli kiisseliversio, josta mainostetaan, että kulutus olisi alhaisin, niin sen hinta on 204 tonnia, että siitä saa jo sitten reilu 50 kiloa pistää lisää rahaa tiskiin, marmoritiskiin siellä veholla, että tollaiseen saa omakseen. Ja sitten tietysti, jos bensaversio kiinnostaa, niin sieltä löytyy sitten tämä AMG G63, joka on 403 tonnia. Eli ei nyt ihan ei nyt ihan kolmea sähkö G-sarjalaista saa ton bensavehkeen hinnalla, mutta 2,5, yli 2,5. Kyllähän se bensaversio sitten hitusen nopeampi on, että 4,4 sekuntia 0–100 ja tässä sähköversiossa 4,7 sekuntia. Ja siinä on teho yhteensä 585 hevosvoimaa, 430 kilowattia plus 15 kilowattia sähkötehoa. Tuossa on 432. Eli tehoiltaan itse asiassa hyvin lähellä sama tämä sähköversio. Ja tämä sähköversiohan on siitä jännä, että siinä on toteutettu se voimalinja sillä tavalla, että jokaisella renkaalla on oma sähkömoottorinsa. Eli se ei vaadi minkäännäköisiä mekaanisia lukkoja, vaan se kaikki lukot, mitä ikinä voi kuvitellakaan, niin voi toteuttaa softalla. Että Mersuhan on demonnut sitä, että niillä tankkikäännöksillä, eli toisella puolella pyöritetään renkaita eteenpäin ja toisella puolella taaksepäin, jolla se auto tähän tapaan pyörii sitten paikallaan ympäri. En tiedä, onko tuommoisella toiminnolla mitään hyötyä, mutta se vaan demonstroi sitä, että softalla pystyy tekemään ihan mitä vaan, kun joka renkaalla oma moottori. Voisi kuvitella, että se jossain määrin yksinkertaistaakin sitä rakennetta, mutta kun ei vaadi mitään mekaanisia lukkoja. Mutta mä nyt en ole sähköauto- tai autoinsinööri ylipäätään, että voi olla, että olen täysin väärässäkin. Mutta hieno peli, tämä sähköversio, ja siitä tosiaan hinta 152 000, eli jos niin karvalakki G kiinnostaa, niin se on sitten sähköinen. Katsotaan tästä vähän lisätietoja. Arvioitu kulutus 28 kilowattituntia 100 kohden, joka nyt ei ehkä tuommoiselle perinteisen laatikkomaiselle G:lle ihan hirveän huono lukema ole. Mä kyllä itse asiassa tykkään tästä G:stä ihan tämmöisenä niin kuin bare bone, miten mä sanoisin, tämmöisellä perusversiona se on jotenkin semmoinen niin kuin brutaalin laatikkomainen, että mitään semmoisia, jotenkin mun mielestä tähän semmoiset tuunaukset ei sovi, mutta nämä nyt on tietysti makuasioita. Toimintamatka sähköllä 468 kilometriä, tehoa on mainittu 432 kilowattia, että siinä on vähän yli 100 kilowatin motti, joka renkaalla 4,7 sekkaa 0–100. Akku aika iso, nettokapasiteetti 116 kilowattituntia, pituus 4,6 metriä ja oma massaa sitten toi melkein 3100 kiloa. Ja hintaa 152 kiloa. Näin. Toivottavasti pääsisin joskus koeajamaan. En usko, että tästä mulle ikinä
ikinä autoa olisi, mutta katsotaan tuosta 360 näkymä, miltä näyttää. G-Mersu on sisällä, siinä on kunnon kahva. Onhan se mersumaiseen tapaan hienon näköinen. Mutta ei siinä vielä kaikki. On näitä muitakin sähköautoja juuri julkaistu, autoja, joiden sähköversio on edullisempi ja voidaan puhua ihan niin kuin merkittävästä summasta. Maseratilta on juuri tullut uusi auto ja siitä löytyy sitten tämä Avo-versio, joka on 25 000 euroa halvempi kuin polttomoottoriversio samasta autosta. Eli se on tuossa Gran Cabrio, eli toi avoautoversio, niin siinä toi Trofeo, joka on polttomoottorilla, niin 235, ja Folgore, joka kuulemma on Italia ja tarkoittaa salamaa, on 210. Muut versiot sitten Gran Turismossa, Folgore sähköversio 202, sieltä toi tykimpi Trofeo siinä on kans toi 25 kiloa lisää hintaa, ja sitten Grecale, siinäkin, no siinä ollaan hyvin lähellä Trofeo ja Folgoren välillä, mutta sieltä löytyy edullisempiakin malleja. Tämä on nyt sitten, tässä puhutaan, että hinnoiteltu hivenen ton uuden Porsche Macanin yläpuolelle, eli ilmeisesti Macanin kanssa tavallaan ajatellaan, että olisi kilpailija, mutta Maseratia pidetään enemmän luksusbrändinä sitten tuolla Stellantiksella kuin Porsche, ja näin se ehkä onkin, ja sen takia hinnat on nyt sitten laitettu näin. Jes, näin ollaan saavutettu tämmöinen historiallinen hetki. Tosin ollaan nyt täällä hintahaitarin aivan yläpäässä, että päästään näihin, jossa sähköversio on edullisempi, mutta kuitenkin historiallinen hetki. Sitten vielä Hyundain ekan vuosineljänneksen tulos. Siellä on ollut heikko kysyntä Kiinassa tai etenkin Etelä-Koreassa eli kotimarkkinassa. Etelä-Korea on Hyundaille toisiksi isoin markkina Jenkkien jälkeen. Jenkeissähän heillä oli mennyt hyvin, mutta kotimarkkinassa ei. Ja tulos tai ansainta putosi 2,4%. Tässä Hyundain toimitusjohtaja tai Hyundain lehdistötiedotteessa sanotaan, että he odottavat, että kilpailu kiristyy automaailmassa ja maailmanlaajuinen taloustilanne on myös epävarmempi koko ajan. Eli he odottavat haastavaa toimintaympäristöä tässä eteenpäin mennessä tällä puolella. Eli ekalla vuosineljänneksellä Hyundain, johon sisältyy myös Kia, niin autojen kappalemääräinen myynti laski 1,5%. He toimittivat vähän yli 1 miljoona autoa maailmanlaajuisesti ensimmäisen vuosineljänneksen aikana. Etelä-Koreassa myynti putosi peräti 16%, mutta Jenkeissä taas kasvua oli 10%. Ja siellä myös monella muillakin autovalmistajilla on Jenkeissä ollut kasvua. Hyundai kertoo, että akkuautojen eli sähköautojen osuus myynnistä oli ensimmäisen vuosineljänneksen aikana nyt ainoastaan 4,5%, ja se laski 6,5% vuoden takaisin. Vuosi sitten se oli 6,5%, eli 2 prosenttiyksikköä laski sähköautojen osuus, ja jos nyt ajatellaan, että 6,5–4,5, niin se on aika valtava pudotus kyllä. Sen sijaan hybridiautojen myynti kasvoi 17%, ja se oli melkein 98 000, eli liki 10% Hyundain autoista oli hybridiautoja. Mutta jos tässä nyt lasketaan hybridit ja sähköautot yhteen, niin sitten puhutaan kuitenkin vielä alle 15%. Ja tässä nyt sanotaan, että sähköautojen myynnissä oli iso pudotus. Hybrideissä, jotka on korkean katteen tuotteita, heille paransivat Hyundain tulosta. Tässä kertoo, että 9% kate on noissa hybrideissä.
Eli voittoa Hyundai teki ensimmäisen vuosineljänneksen aikana 3,2. No nyt en ole kyllä ihan varma, onko suomeksi trillion, mutta joka tapauksessa me hypätään tähän dollareihin, niin sitten mä osaan suomentaa, että toi billion on miljardia. Eli 2,32 miljardia teki voittoa, joka oli laskua vuoden takaisesta. Alright, tällaiset uutiset perjantai-aamuun. Kiitos, että kattelit videon ja nähdään taas pian. Moi!